No niin, moi vaan kaikille. Mä päätin nyt tehdä tällaisen keulimisvideon. Että jotkut oppii keulimaan, ketkä ei vielä osaa. Et mä näytän erilaisia sellaisia niinku juttuja, miten keulia. Joo. No niin, elikkä kaikki lähtee siitä, että pitää, tai siihen tarvii silleen, ei niin kauheasti voimaa, mutta silleen vähän voimaa, että onnistuu vetämään sen tangon ylös. Niin mä näytän nyt. Ja mä vedin ihan sen takia ylikeulaa, niinku tolle, että se on niinku, siitä on helpoin aloittaa tosta ylikeulimisesta. Mut loppujen lopuksi siitä ei oikein oo mitään apua mihinkään. Niin ylikeula on niinku silleen helppo, että pitää vaan vetää ihan täysillä ja polkea samalla. Niin kovaa kun pystyy, niin siitä saa ylikeulaa ja siinä pitää ottaa rohkeasti vaan jaloilla vastaan. Ja sit toisena, että just se polkeminen. Että se ei auta, että jos vetää ja silleen polkaisee vaikka yhden kerran, se pitää tehdä monta kertaa. Mä en oikein löytänyt parempaa paikkaa, missä mä niinku pistäisin tuonne puhelimen, niin se ei näy kauhean hyvin. Et mä voin mennä lopuksi keuliin vähän tonne kauemmas, niin näkyy. Mut joo, niin siinä pitää polkea ja vetää. Ja sit kans se tasapaino, ettei se lähde silleen vetää ihan jonnekin muualle. Ja jos lähtee yli, niin sit pitää vaan ottaa jaloilla kiinni. Mulla on pari kertaa käynyt silleen, että mä oon vaan jotenkin onnistunut sitten jossain soralla niin liukastua ja sitten on mennyt polvi siitä, tullut haava. Niin. Mut joo, niin sitten kans keulimisessa siinä pitää niinku silleen, itse asiassa mä sanoisin jo, että niinku pitää silleen mahdollisimman hyvä kulma. Tai en mä sanonut, mut silleen niinku hyvässä kulmassa, että se ei auta, jos pitää sille ihan matalalla, että sen pitää olla aika korkealla sen eturenkaan, että lähtee hyvin. Niin mä näytän nyt, että miten ei kuulu ja miten kuuluu vetää. Noin, siinä oli noin 2 tollasta niinku ei ja joo, niinku oikein ja väärin. Nyt mä menen vähän tonne kauemmas. Mä niinku tuon tuolta päin tänne kameran luo ja sit poikittain. Mä saan yleensä silleen joku 10 polkaisua, mut nyt se on vaikea, kun tää tuulee sen verran paljon, niin se on silleen haastavaa keuli, kun siinä se helpot silleen kääntyy ja
jos tulee vastatuule, ei saa nostettu kunnolla tai sit se menee just yli. Mä koitan vielä. Joo, ei tässä lähde oikein hyvin. Mä koitan tuolla toisesta suunnasta. Mä tajusin just mistä ei nyt tuule. Mä kuljetan nyt tämän kameran sinne. Se on tästä näin. Mä sain äskenkin tossa niinku ihan hyvää kulmaa ja ei nyt todellakaan uutta enkkaa, mut mut niin, kuten näitte, niin se oli silleen haastavempaa tulla tuolta toisesta suunnasta, niin kun just silloin tuuli. Mä keulin vielä muutaman kerran ja sit voitais lopetella. Joo, tää video oli tässä. Kiitos, että katsoitte, mutta niin yksi myös tällainen oleellinen juttu on tällaiset hanskat, missä on tällaiset pitojutut tai tällaiset, mitkä pitää. Tämmöiset keulimishanskat tosiaan kätevät. Että näin niinku se ottaa paremmin tosta silleen, ettei se käänny silleen niin helposti niinku. Jos on jotkut liukkaat hanskat, niin ne vaan vetää tälleen ja sit se on silleen haastavempaa. Mut joo, tää video oli tässä. Mä lähden sitten ensi videoiden parissa. Se olisi